Joo, siinä vaan. Ja sulla on uusi pikkunen. Antiikkikouden kiertäkokoisen. Ja tuli vähän juttu, että se on paskana. Leipoks se heti? Oi vittu. Onks sulta... Aatopää leipannut. Noin maksaa vitusti. Atopää. Niin. 4 euroa. Onko se mitä vittu? Joku osti 40 just. Atopää. No se on johonkin niihin kermaperse omiin. Sehän on tuolla se vittu juttu. Niin onkin, se on se mikä on noissa niinku niiden, missä mitä vaihdetaan aina välillä. Kun niissä missä on semmonen dripperi, niin se vaihdetaan. Ai YouTube. Toimii jos jarrut kunnolla. Okei, joo, niin mä tiedän vaan, että mä en tapa itteeni. Eiku... Ui vittu, Konsta. Mä vaihan Detsiin parin mopoa, sit kun mä oon myynyt ne, niin mä varmaan ostan tän sulta pois. Ei vittu. Jäi toi Riippyä. Saa polkea hetken. Työntäskö? Ei vittu. Ei vittu. Ilman kypärää vaan. Mietitkö nyt vetää lipasta? Niin vietiks tätä kytäs vastaan? Tiiäks ajaa tosta vaan? Mä oon jo miitis kyttiin pakaan, kun mä tulin himasta, kun mä oikeesti tulppaan. Mä ajattelin, mä enskaan siitä sen kirkon pihan läpi. Toisella puolella vaan Maija, kun mä oon satasta vetää sitä mudan läpi takaperä sutiin. Vitu lujaa uukkaria sinne tiedätkö rantaan päin, mutta ei ne päässyt katsomaan, kun siinä on se vitun iso kynnys. Laittaaks ne pysähtyä? Siniset laittoi. Ne laittoi varrut, että lähtee perään, mutta kun ainoa mistä olisi päässyt perään oli ne mukulakivit, että siinäkään ei voi lujaa ajaa. Mä olin vaan silleen, jaa! Mä en ois nähnyt niitä, jos olisi laittanut sinisiä päälle. Joo. Paljon tässä on? Missä tässä on se nappi? Tuolla. Mä tiedän paljon siinä. Tai 12. Kyllä se vähättää. No niin. Konsta mies. Pitääkö mun juosta tonne noin? Fuck me järkyy. Joo mä uskon. Ui vittu. Tää kytkinen. Venää. Tää on vähän. Päästään heti. Koko painolla vaan. No kuinka sä ottaa? Venää. Painatko sitä kaasua? Ui vittu. Tää on vähän korkea mulle.
vittu. Ui vittu. Ui vittu. Ei tossa toimii etujarru. Ei se ota kunnolla. Ei... Mikä vittu tähän tulee? Niin kun mä kokeilin sitä äsken, mä olisin jaa. Oha, ajas. Niin kun mä kokeilin äsken, mä olisin jaa okei, hei sitten. Luotaan nesteitä. Se on varmaan... Ei vittu toimi. Myrkkyä. Niin se on katteelle, tekee vitun pahaa. Onkohan toi onko sulla jotain paperia tai siinä alle? Kunhan toi joku muu... Tyypit tosta. Menet siihen päähän ja toiseen päähän. Vittu. Tää lähtee lujaa. Mene tonne päähän ja tyypit. Mä haluan nähdä päähän. Laatu pohjaa. No kun mulla on, mut kun mä en saa kunnolla painoa tähän näin venä. Mä vedän. Siis jotenkin tää vispaa ihan vitusti. Lujema. Avena. Pitää tasapainotettu tai mitään. Niin ja mä katsoin, että alkoi vähän jossain satasen vauhdissa heittämään. Mä ajattelin, että... Syökö vitusti bensaa? Mä kantaa mun käydä, jos saa taas toi etujarru. Ähä. Mua vituttaa toi. Etujarru. Niin jo jossain kävis kiristä Jullella. No ei vituttaa.
No se on lähite. Joku jysähtää. Olisiko mennä kouluun? Mä vuokraan sitä sulle päivässä. Onks tää sun nimis? Oh. Niin mä et katso sut toi jos se pysäytetään niin näkee sen heti ja sit se on voi voi. Vittu kun tässä toimii etujarru. Noin mullakin kävi kun mä tulin tosta noista mä olin silleen. Meni vähän pitkäks No tohon. joo vittu kun ei se etujarru toiminut, kun mä kerran sitä käyttää muuten. Mä menin vaan Valtterin pihaan ja nö. Vittu rasittaako se etujarru. No siis mä tulin vaan tosta, mä tulin tästäkin. Mä olin siellä, miskä se otan, kun mä painan lujempaa, niin vittu ei mitään sinne vaan. Se on sitäkin ottanut, jos oot siellä. Niin joo, toi ottaa sen verran hätäiseen lähtöjä, et tiiäks. Se olisi ihan hyvä, että toimii se jarru, kun ei toi takajarrulla mihinkään pysähy. Siinä on nastat. Joo, mut epä nyt ei mitään auta. Liitää vaan paremmin, tiedätkö, asfaltilla kun on nastat. Ne on ihan sileet jo. Lentää kipinä, jos vetää kaasua. Vittu tää kyllä lähtee hätäiseen. Siinä on joku vanha P-Forsikki. Tällainen siku 18, semmonen VRn 300, tiedätkö. Vittu kun lähtee. Onko se akku surun niin kun se jää? Kotari jättävä. Jättelikö? Se suuti. Niin no joo. Niin tällä saa pitää, no sulla on kumiakin vielä. Silloin rautaa, niin se sutii vitusti. Ah. Vähän ripulia siinä niin. Oi Jeesus, niin päästäisikö tänne sisälle niin?